No niin, ja huomenta. Huomenta täältä kotomarkilta ja tästä etuterassilta. Kello jo on vielä 8:00. Ja aurinko on vasta tuolla nousemassa tuolta puurajan takaa. Eli keli on vielä aivan kelevollinen. Eli niin ei ole vielä kuinkaan kuulunut. Tässä on ihan mukava näin aamupuolesta istuskella tässä etuterassilla ja aloitella tätä ristikkohommaa. Autokin on kotona, että voisi harkita jotakin käyntiäkin tänään, mikäli siihen tarvetta tulee. Tipi meni taas tuonne Nokin farmille kurkuhommiin ja mä en tiedä sitten, onko sillä vielä sitten treffiä sen kaverinsa kanssa, joka tuli sinne temppelikeikalle. Aika kaukaa ne ajo tuolta jostain etelästä koko päivän ne oli ajanut, eli kyllä se joku tärkeä temppelijuttu pitää olla, kun ne tänne sitten ajelivat. Mutta ei tässä mitään tämän kummempia, ajattelin tällaisen pienen aamutuokin on tässä kuvata, kun on niin kelevollinen tämä keli nyt tässä vielä. Ei sitten kun tuo aurinko tuosta kunnolla nousee, niin me sitten sisälle tuossa Sky Showlta alkoo tuo loppuu se Coroner-sarja, niin alkoo tuupata vanhaa Columboa. Joku saattaa muistaakin sellaisen takkipäällisen Peugeotin 403 ajavan Columbon, joka aina esitti vielä muutaman kysymyksen. Et sitä meinasin ruveta tuossa katsomaan sitten kotvan päästä. Mutta ei tässä tämän kummempia. Päätän tästä tähän.